Hei katsolijat, täällä Dekutti. Pelataan Happy Wheelsia, tää on mun toinen video. Mitäs servu tektäis? Pelatais siis. No vaikka tämä Zombie Attack. Väärin kirjoitettu. LOL. Mitäs täällä on? Zombie. Kato, P-poikki. P-poikki. Tuhot. Mitäs täällä? Toi oli pan. Oho. Mitä joulupukki? Ai. Voi hitto kun. Lai. Näin. Lai. P-poikki. Jalat poikki. Vaa! Surkeemia. Kaikki vaa! Oho. Joo, hyppy. Kato toi aika. Tässä on toi P-poikki. Tiri! Oi hitto! Mä pelästyin. Ai. Ottakaa mikäkin. Yes. Ei hit. Ai sen päästkin. No tässä on lapsi vaan kuolee. Kaikki täällä lähtee pääpoikki. Mä tiesin, että kaikilla tää lähtee pääpoikki. Pääpoikki. Kova. Jalat meni poikki ja käsi. Sorry. Oh. Oi. Auto. Oi. Oho, tuolta lähti. Alkaa poikki. Voisi kai mitään pahaa tuo. Kaikilla ne lähtee tää poikki. No ja mä jaksan tänään pelata. Jibbudakki vs Heater. Tehe. Oi. Mie voitin. Mie otko. Super Duga Lauk. Please ask me a question, okay? Oho. Otapas tämmönen. Sorry. Sanottakaa tää kuuluu tää. Tiri. Jaa. Tiri. Mitä tos lukee? Oho, ootko? Sori. Kuvasohjelma lähti vähän vekee. Sori, vahinko. Easy area. Easy. Easysti. No mediumi. Mitä siinä on? Ja normal area. No ei siinä kaukaa mitään päähän oo. Kattokaa, mä menen mukaan. Tuo ei
jaksa. Tiri. Ja... Perseelteen vaan. Ai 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 ai. Oo, mä lennän. Oho, tän lähti jalat poikki. Jepee. Joo. Oo, tää on niin kiva. Tedi. Nää on suo. Ja voltti. Ja testävää yli. Pärjääkö hard? Tai jo vaikea. Mitä tuossa lukeman kerran lukee? Finaali. Tuolla oli finaali. Pitää voittaa finaali ees. Ja... Itku tai on niin painoa. Oho, mä felasin tonkin. Ja... Hui. Ja fei. Tiri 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 tiri. Tiri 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 tiri. Ja voltteja vaan. Ja tehkää mulle tietenkin kenttiä. Vielä pari minuuttia vois kuvata sitten. Vois jo lopetella. Oi kiitos kun annat vauhtia. No tää kenttä ja sitten vois lopetella. Ei jaksa enää kuvata. Apua. Äkkiä nyt. No niin, kiitos kun toi antoi vauhtia. Mä en antanut yhtään. Ajaa! Otetaan noin mukaan. Vau! La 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 la. Kato, pärjäsi.